And here we go now. Nyt pitäisi toimia. All right, tervehdys porukka. Se on Kimi täällä taas pitkästä aikaa. Tän läpipelujaksojakin. Viime jaksossa tehtiin jotain. Mien kuollaksenikaan muista, että mitä hittoa me tehtiin, mutta... muotoseikkoja, aivan. Nyt mie kai. Ja mie tiedä. Voitinko mie tuota saliakaan? Voitin, okei. Eli nyt on ilmeisesti seuraavana sitten... Minulla ei muuten tässä on äänet päällä. Laitetaan ne päälle, niin te ette olla valittamaan siitä, kuinka täällä minulla ei äänet kuulu. No ei kuulu vieläkään. Aivan sama. Pitäis käynnistää emulaattori uusiksi. En mie jaksa. On laiska paska. Mutta joo. Aha, se sanoo, että on syksy. No, olkoon syksy. Mie jatkan eteenpäin ilman mitään suurempaa ongelmaa. Meillä on Petilili, meillä on Darumakka. Ja loput onkin aika roska. Jos totta puhutaan, mihin kuollaksenikaan muista, että millaista tiimiä me edes suunnittelin tähän itselleni. Mutta ei anneta sen. Ei anneta sen häiritä. Ja minä muuten pahoittelen, jos ne välillä vastailen johonkin näkymättömiin kysymyksiin, koska minä livestreamaan tätä peliä tällä hetkellä. Ja tämmösiä random streameja minä pidän itse asiassa aika paljon. Tuolla twitch.tv Kim in the Nets -kanavalla. Joten joo. No Shereni. Sheren on ihan me. Ei äänet tosiaankaan kuulu, koska pitäis käynnistää emulaattori uudestaan, ja sitä me en jaksa tehdä, joten... Näköjään toi ei oo kunnolla edes toi systeemi tuossa, toi me on ruutukuva juttu, niin vähän liian ylhäällä ja vähän liian alhaalla, mutta... Minua ei kiinnosta! Hihihi. Sieltä tulee Erkutteri Pidovelta, mutta se nyt ei tunnu kyllä yhtään missään. Oho, se oli Incinereitti. Toi ei kyllä tuu tekemään yhtään mitään, koska tää on piruvin Darumakka. Oi että. Se tunne, kun Darumakka melkein saa jotain aikaankin. Kysellään puheen aihetta tämän jakson varalle. Ja itse asiassa minulla on ollut hetken aikaa mielessä vielä toi, että voisi vähän keskustella noista Pokemon-peleistä nyt, kun ne kerran tuntuu olevan hirveän ajankohtaisia. Että ne nytkin esimerkiksi noin spin-offit on olleet viime aikoina kovasti puheenaiheena. On toi Nobunaga's Ambition ja sitten tää uusi Pokemon Rumble-peli, jotka edelleenkin on minusta ihan jees hankintoja. Ja Black ja White 2. Mie en jaksa enää jauhaa, koska mie on niistä kertonut jo tuolla minun toisella kanavallani mielipiteeni niin tarkasti kuin olla ja voi. Ja jos nyt oikeesti joku vielä siitä haluu minun mielipidettä kuulla, niin käy kahtomassa sen videon sieltä sitten. Onkohan meillä on muuten... Minun pitää vähän säätää näitä livestreamin asetuksia muuten tässä vielä pikaisesti. Koska random laatikot. Noin. Mie en tiedä pätkiksi tämä striimi sen takia, koska minulla on kuvaus päällä, mutta...
ihan se ja sama. Minä nyt kuvaan tätä videota ja keskityn tähän näin. Sieltä tulee Flame Charge. Se sattuu pahasti, koska se on Big Knight, mutta koska minä onkin ihan overpowered, niin minulta tuleekin counteri täältä, ja counter tekee paljon lämää, ja Big Knightilla on hemmetisoiko Ouran veriä. Itse asiassa oli citrusberiä. Nyt koskee kaikkia. Kaikkia koskee nuppiin, ja sitten sieltä tulee defense kurli. Se oikeasti yrittää nyt niinku saada minut ihan feilattua, mutta minäpä en tommoseen vajoa. Tulee paljon defense kurlia, mutta se on ihan muotoseikko. Ja vedetään vähän sen double kickiin, niin ei Big Knightikaan kyllä maha yhtään mitään enää tälle. En kyllä tiedä, miksi minä vihelsin tuossa samalla, mutta se on muotoseikkoja. Toi ei nyt edes yritä. Tästä mien pidän näissä Pokemonien in-gameissa, kun ne nää piru vie vaan on ja osaa. Ilman mitään suurempaa niin kuin ajatusmaailmaa. Että niin kuin näissä oikeesti yhdessäkään Pokemon-pelissä ei oo kunnolla haastetta. Silleen, okei, muutama champion on silleen semi-jees haastava, koska niillä on overpowered Pokemoneita, mutta ja sitten on näitä tiettyjä niin kuin suht haastavia tilanteita, kun on kouluttajilla niin ihan liian vahvoja Pokemoneja niin kuin pelitilanteeseen nähden. Mutta ne on sitten sellaisia hyvin harvassa olevia. Kokonaisuutena tää koko hemmetin pelisarja on ihan hemmetin helppo. Ja me on unohtanut ottaa tuosta Amulet-Coinin. No, nyt meillä on Amulet-Coin. Ja sitten toinen juttu, mikä on, että nää joka ikinen Pokemon-peli on niin hemmetin samanlainen. Oikeesti, joka ikisessä näissä pelissä tarina on 95% sitä yhtä ja samaa. Ja oikeesti, jos joku alkaa väittämään, että Blackissa ja Whiteissa on paras tarina, no se on samanlaista sivutarinaa kuin mitä noissa kaikissa muissakin Pokemon-peleissä. Joka ikisen Pokemonin päätarina on pähkinänkuoressa se, että nappaat kaikki Pokemonit ja yrität tulla niin kuin mestariksi. Miltä itse asiassa aika usein kysyt, että miksi vitussa minä pelaan näitä niin kuin Pokemon-pelejä. Niin se on lähinnä siksi, että metagame, josta minä tykkään. Ja siihenkin on minulla nyt viime aikoina laskenut toi innostus aika vahvasti. Mutta lähinnä toinen syy on se, että minä haluan niin kuin tietää, mihin Game Freak ja Nintendo pystyy niin kuin näiden uusien Pokemon-pelien kanssa ja niin edelleen. Ja siis miekin on sitä mieltä, että Blackissa ja Whiteissa on ylivoimaisesti mielenkiintoisin tää niin kuin NS-päätarina, joka ei oikeasti edes ole päätarina, vaan hyvin kätketty sivutarina. Mutta niin kuin pääpiirteittäin joka ikinen Pokemon-peli on niin samanlainen. Niissä ei oikeasti mitään niin kuin mitään kovin paljoa eroa loppupeleissä. Pelimekaniikat on tietenkin muuttunut sukupolvien välillä aina vaan paremmaksi ja paremmaksi, kun on tullut abilityt ja luonteet ja EVt ja niin edelleen. Mutta mitä se niin kuin loppupeleissä hyödyttää? Koska ei ketään niin kuin loppupeleissä in-gamea ajatellen, tai hyvin harvaa kiinnostaa in-gamea ajatellen just luonteet ja tommoset. Miekin tiedän tosi useita, jotka pelaa vaan, että he nappaa Pokemonin randomisti villinä ja ei kiinnitä siihen sen enempää huomiota. Ja se teki kritin. Että niin kun, jos seuraavissa peleissä niin kun jotain
hienompaa yritetään saada aikaan, niin kokeilisivat kehittää jonkun tavan saada toi niin kuin, napataan kaikki ja tullaan championiksi niin kuin päätarinan saada niin kuin takasijalle. Ennemminkin tekisivät sillä lailla, että pystyisi valitsemaan tämän kehityssuuntansa siitä, että mihin pyrkii niin kuin NS elämässään tässä Pokemon-peleissä. Ja sitten, että sillä niin kuin, niillä olisi oikeasti vaikutusta siihen, mitä tekee. Ja sitten toinen asia, mikä minä haluaisin nähdä, olisi niin kunnollisia Pokemon-pelejä konsoleille. Että niin kun, silloin kun Pokemon julkaistiin, oli Nessi, mutta sitten myöhemmässä vaiheessa, ja Game Boy Color oli luultavasti paljon parempi vaihtoehto, kun ajateltiin just Pokemonien vaihtamista ja tällaista. Mutta sitten tuli Super Nintendo, tuli Nintendo 64, tuli Wii ja niin edelleen. Ja nämä kaikki konsolit pystyy hyödyntämään konsolin resursseja paljon paremmin kuin nämä nykypäivän käsikonsolit. Tää niin kun silloin joskus ehkä Game Boy Color saattoi olla paras vaihtoehto, mutta nykyään yksinkertaisesti paras vaihtoehto olisi vaan lyödä Pokemonit konsolille. Ne olisi vaan niin paljon. Niin no, siinä on se, että ne haluaisi taskuhirviöt teeman säilyttää, mutta loppujen lopuksi mie en näe siinä edes hirveästi järkeä. Koska varsinkin nykyään toi vaihtaminenkin onnistuu Wiin avulla ihan hyvin. Niin miksei voisi tehdä niin kuin vaikkahan porttausta. Että julkaisee toki käsikonsoleilla ja niin edelleen. Mutta vaikkahan Wiille julkaisisi niin kuin portin. Ja katsos mitä siitä tulee. Olisi niin kuin kunnon 3D-maailma ja niin edelleen. Koska jos totta puhutaan, niin jopa DS:n mittapuulla nämä Pokemon-pelit on ihan helvetin ruman näköisiä. DS:llä on paljon hienomman näköisiä pelejä. Niin kuin Blackissa ja Whiteissakin niin periaatteessa ainoat hienot niin kuin, ja DS:n resursseja kunnolla käyttävät kohtaukset on nämä sillat. Minä tiedän, että ei pitäisi valita grafiikoista, koska minä aina valitan ihmisille siitä, kun he valittaa siitä, kuinka paska peli on, jos siinä on paskat grafiikat. Mutta niin kun ajattelee niin kun sillä lailla, että DS:llä pystyy paljon parempaankin, niin siinä ei ole hirveästi järkeä niin kun jättää kaikkia resursseja käyttämättä. Ajatellaan esimerkiksi näitä. Esimerkiksi Final Fantasy 4 DS on ihan mielettömän hienon näköinen peli. Ja se käyttää DS:n resursseja todella hyvin hyödyksensä. Näin esimerkkinä. Final Fantasy 4 DS. Niin kuin Final Fantasy 4 portattuna DS:lle. Mitä minä olen muuten itse asiassa pelaillut tässä nyt viime aikoina ihan mielettömän paljon. Ja se on saanut minun respected nousemaan Final Fantasy 4 kohtaan ihan mielettömän paljon. Ennen minä pidin sitä niin kuin aika lailla mediocre Final Fantasyna. Mutta nyt kun minä olen pelannut sitä tuossa DS:llä ja katsellut läpipelulta PSP-versiosta, niin ai että siinä on loistava tarina. Siinä on loistavat hahmot. Ja että
Squarella on oikeasti munaa tappaa niitä hahmoja siinä. Viimeksi, niin sen jälkeen, minä unohdin muuta tuossa Flame Chargen. No jaa, aivan sama. Niin kun Final Fantasy-sarjassa on aina ollut näitä epämääräisiä kuolemia, mutta jostain syystä porukka muistaa aina vaan tämän Final Fantasy 7 Aerithin kuoleman. Se oli niin surullinen kohtaus ja jättä. Final Fantasy 4 kuolee tärkeitä porukkaa koko ajan. Joten miksei kukaan muista niitä ikinä, kun puhutaan Final Fantasysta. No ja, joka tapauksessa. Sitä on pelannut viime aikoina aika paljon. Mitähän muuta me olisin viime aikoina pelannut paljon? Me on pelannut Pokemon plus Nobunaga's Ambitionin japaninkielistä versiota, joka minulta nyt löytyy. Ja emulaattorilla pelaan sen hyvin keskeneräistä käännösversiota. Ja niin edelleen. Gigandrainia. Minä luulen, että minä on saattanut muuten mennä Petal Dancen ohi jo. En tiedä, mutta minulla on Leafstone, joten minä kehitän tämän nyt, kun minä olen oppinut Gigadrainin. Toivottavasti en oo. Jos on mennyt ohi, niin sitten minä vaan yritän metsästää jostain Hardscalein ja sitten se ei kehittynyt Leafstoneilla. Minä vitulla se kehittyy? Nyt minä on ihan hukassa. Eiks Petilillä kehity Leafstoneilla? Nyt on kyllä jossain joku ongelma. Ai se kehittyy Sunstoneilla. Nevermind. Okei. Okay. No jaa. Joskus tulee näitäkin tilanteita. Ja nyt sitten tuolla huudellaan minulle Sunstonea, mutta outspeedattiin. Hihihi. Nyt sitten kun muistaisit, mistä sai ensimmäisen Sunstonen. Alright, kohta on Elisan sali edessä ja se itse asiassa pelottaa minua aika paljon, kun ei minulla ole oikeastaan mitään Elisaa vastaan. Ja se on hyvin hämmentävää tuossa Elesassa, että aina kun minä menen sinne salille, niin minä en oo ikinä huolissani sitä Elesan Zepstrikasta. Mutta sitten ne emolgat, mitä sillä on, ne aiheuttaa aina minulle ihan mieletöntä päänvaivaa ja tuskaa ja kipua ja tuskaa ja vähän lisää kipua. Mikä on itse asiassa aika masentavaa. Sillä on Watchhogi. No lol at the detect. No ja joskus käy näin. Why you hypnosis me? Why you so asshole? No ja ei se mitään haittaa. Tuplapotkitaan se hengiltä. Sinne meni. Sitten tulee roskakori pussi Pokemon.
Voisi itse asiassa ottaa noin Battle Frontier-systeemit nyt esille tässä samalla, kun tulivat tuolla chatissa puheeksi. Niin Imho Battle Frontier. Vaikka niin kun on aina ollut hirveän metagame-ihmisiä ja niin edelleen, niin minun ei oikeasti iskenyt oikeastaan yksikään näistä niin kun Battle Frontierin muodoista. Että ei oo iskenyt Crystallin Battle Toweria. Ei oo iskenyt Rubin Saphiren Emeraldin Battle Frontier, itse asiassa pelkästään Emeraldin Battle Frontier, eikä oo iskenyt myöskään Platinumin Battle Frontieria. Niin edelleen. Emeraldin Battle Frontierista minä tykkäsin, koska niin siellä pystyy vaan Battle Pikeen juoksemaan läpi niin kuin 10 minuutin kertavauhtia ja pieksemään sen Frontier Pike Master ihmissysteemi lusin sieltä sitten tienaamaan näitä Battle Pointteja ja sitten Black and Whitein Battle Subway, koska ne on molemmat niin nopeita. Mitähän me olin tekemässä? Aivan. Platinumin Battle Frontier on helppo, jos niin on kunnon tiimi. Spin the win. Spin the win, win, win. Täältä sai strengthin. Itse asiassa jokainen Battle Frontier ja tommonen meisselisysteemi on ihan easy, jos on kunnon tiimi. Mä haluaisin selvittää, että mistä hitosta saisi Sunstonein. No jaa, aivan se on sama. Oi voi. Minulla on se vaan, että minä pelaan minun niin kuin omat tallennukseni läpi aina silleen semikilpailullisilla tiimeillä ja mahdollisimman vahvoilla Pokemoneilla. Niin. Niin. Joo. Minulla ei oikeastaan koskaan ole ongelmaa ton Battle Frontierin kanssa. Come on. Eikö tää ole monokkelia? No voi angst. Nyt minä olen hyvin suruinen. Tää musikaali on muuten äärimmäisen turhauttava ja tylsä. Tää ei hyödytä mitään. Että niin kuin näillä kaikilla muilla niin kuin tämmöisillä pienillä sivusysteemeillä on oikeasti joku tarkoitus. Ja niistä niin kuin hyötyykin jotain. Ja Pokeathlon on ylivoimaisesti yksi Pokemon-sarjan parhaimpia keksintöjä. Että niin kuin Pokeathlon on niin kuin, siinä on eniten viihdearvoa Imho. Ne käy
tosi itseään toistaviksi ne minipelit siellä, mutta silti niissä ei mene kauaa ja ne saa tosi nopeasti kuitenkin hoidettua alta pois. Joo. Mie luulen, että mie joudun darumakkaa käyttämään tuolla Elesan salillakin, koska darumakka tekee paljon vahinkoa. Lyö jokaista hemmetin emolgaa naamaan sillä lailla, että ne lentää sakeli peräseinän. Tää kohtaus on niin kun ehkä herättänyt niin kun eniten kummallisia ja häröjä systeemeitä Pokemon-pelien historiassa, jos ei lasketa Hot Wailordon Skitty Actionia. Kun tässähän tulee sen jälkeen, kun täällä on Nää vastaan tapelu, niin täällähän tulee päivittää niitä tyyppejä, niin se yksi tyyppikin on sillä, että okay, can I hold your hand, please? I'm afraid of heights, so can I please hold your hand? Joo. Mie en muista puhuinko mie noissa minun aikaisemmissa jaksossa näistä Pokemon-pelien sivuhahmoista. Mutta minusta N on ylivoimaisesti niin kuin paras. Paras mitä on tähän mennessä kehitetty. Paras raivali. Kun puhutaan luonteesta ja tarinasta yleensäkin. Mut sitten on tosiaan niinku no siis ei N mikään tajunnan räjäyttävä hahmo ole, mutta ylivoimaisesti niinku paras mitä Pokemon-sarjassa on tullut vastaan. Koska oikeesti niin Pokemon-pelien sivuhahmot on hirveän sieluttomia. NL on sentään jonkunnäköinen persona. Toi Darumakas viippaa minut, koska sillä on pirun vielä toi hemmetin Hustler, ja se tekee paljon damagea. Kas. Pientä munkitusta, mutta ei anneta sen häirit. Oliko Scraggy on muuten niin kun valmiiksi Dark-tyyppinä? Sitä me emme koskaan saa tietää, koska Munna otti päihinsä. Tämä sen selvittää. Ei, se ei ole Dark-tyyppiä. Sigilyph on muuten ihan mielettömän äijä Pokemon. Se näyttää Anoolin, Haravan ja pääsiäispunan sekoitukselta. Ja näin.
Nämä on siistejä nämä lähikuvasysteemit. Näitä saisi käyttää huomattavasti enemmän. En panisi pahakseni, jos niinku jokainen niinku ihan random trainerikin harrastaisi tuota. Nehän on nykyään varsin suosittuja. Tai edes niinku salipäälliköt. Koska tommonen efekti on nykyään suht suosittu noissa. Minä muuten siirsin nyt tuossa eilen ton Event Resiramin tohon minun Whiteini. En ole yhtään varma. Luultavasti Whitein, koska se on kuitenkin Resiram. Niin. Tuli tuosta X-Transceiveristä mieleen, mutta miksei sitä niin kuin voi käyttää kuin niin kuin VS-sekeriä? Tai vaikkahan niin kuin Hard Gold, Soul Silverin, Gold Silverin kristallin puhelinta. Että niin kuin siinä ei pidemmän päälle ole mitään järkeä, että miksei niin kuin sitä X-Transceiverin soittotoimintoa ole käytetty niin kuin muuhun kuin johonkin hyvin kummalliseen Wi-Fi-systeemiin tai niin kuin langattomaan systeemiin, mitä minä en oikein ole koskaan päässyt testaamaan. Kuole Emolga. Why you static? Toisaalta nyt minun Facade on varmaan tehokkaampi kuin mitä minun Fire Punchini. Luulen mä. Sinne meni. Minä voisin pitää tämän paralyysissä, kun minä on kuitenkin hitaampi kuin kaikki Pokemonit, mitä täällä tulee, että ei toi paralyysi hirveästi haittaa. Ollaan muuten taas kohta siinä tilanteessa, että niin lopettelen jaksoa, koska kunhan me ton Elesan voitan tuosta, niin jakso loppuu siihen. Tää on tässäkin niinku puoli tuntia jo pelailtu. Mikä on aika hämmentävää ottaen huomioon, että minusta tuntuu, että mä olisin pelannut paljon vähemmän aikaa. Legasp. Onneksi mun Darumakka on kuitenkin jonkun verran fyysistä puolta harjoittanut, niin no niin, alat tulla sieltä. Moisulla on Blitzle. Blitzle oli silloin, kun niin Black and Whitein Pokemoneja julkaistiin, niin yksi minun suosikki Pokemoneja ulkonäöllisesti. Ja Zebstrika. Mutta niin kun, nyt kun me on pelannut tää, niin niiden viehätys on vähän laskenut. Zebstrika on edelleen ihan mielettömän coolin näköinen ja niin edelleen. Mutta niin kun se on niin hemmetin huono. Minä on kerran sitä käyttänyt niin kun tiimissäni, enkä varmaan tule käyttämään toista kertaa. Ellen mielestä jossain ihmestriimissä sitä aio käytellä. Jotenkin pöhkösti. Minun pitäisi tämän streamin jälkeen mennä
pesemään toi minun vessanpönttöni loppuun. Että minä olen sinne laittanut pesuaineet ja ne on nyt siellä liottaneet jonkun aikaa. Ajattelin, että saattaisitte ehkä haluta tietää tämän asian, että mitä minä tulen tekemään vielä tänä päivänä. Ja sitten minulla on tuolla vielä odottaa vähän sen imurointia ja sitten onkin kaikkea kivaa. Luultavasti nukkumista. Ellei mie sitten päädy konsultoimaan tuota yhtä kaveria sitten tonne yölle. No ja, muotoseikkoja. Ai, korvaa kutittaa. Korvaa kutittaa. No en mie nyt ala YouTubeen nimiä mainitsemaan. Tulee vielä stalkereita. Spin to win till they die. One more silence and they cry. Spin to win, make 'em fall. Randomit tyhjät hämmentävät viestit on aika stalkereita. Minun vähän pelottaa tää Elesa täällä. Koska noi emolkatkin voi tehdä ihan mieletöntä damagea. Enten Fire Punch. Kumpi nyt on tehokkaampi? Minä harrastan vähän sen matematiikkaa nyt tässä. 75 kertaa 1,5. Ja 70 kertaa... Mutta siis tuonhan poveri on 140. Fasadehan on paljon tehokkaampi kuin Fire Punch. Volta switch. Yllättävän vähän teki lämäkeä. No voi... Fuck this banana shit. Fuck! This crit. Fuck this crit. Käytä suppa potion. Mie en muuten muistanut, että Fasade niin kun, sen tehot niin kun kaksinkertaistuu tossa statuksessa. Niin haluaisin kyllä tämän olevan mieluummin yli myrkyttynyt tai... Meinasin sanoa, että palannut, mutta sitten mie tajusin, että mitä hittoa mie höpisen. Palannut Darumakkahan. What the... Dem Hustle. Aivan, täällä on muuten Hustle. Toihan tekee ihan mieletöntä damagea toi Fasade. Se on vaan hyvä, että minulle nauretaan. Mie pyrin siihen. Noni, osuhan se. Sinne meni saakeli se. Oliko se vielä kritti kaiken hyvän lisäksi? En ehtinyt huomaamaan. No ja, ei minun kiinnosta. Se on jäljellä enää emolka. En uskalla ottaa riskiä, että selviänkö hengissä yhdestä Volt Switchistä, joten...
No niin, se oli sitten ilmeisesti aikamoinen overkilli. Jos se kerran oli kritti, että se oli niin kuin hustle boostattu Facade, joka on poweriltaan 140, joka on vielä 2-kertaisesti tehokas, joten holy banana pies. Oli niin kuin teholtaan yli niin kuin 280 kertaa 1,5. Nyt menee hermot kohta. Ja nyt se krittas. Ja nyt sitten minä häviän jokin sakeli Emolgalle, koska niin se vittu krittas. Ellei me otosti löydy jotain hemmetin reviveä tuolta jostain matkalaukusta. Katsotaan. No ei ole. Muun laitata. Katsotaan, niin se krittaa uudestaan. No ei kritan. Olipas tuuria, saatana. Ei mulkaan hämmentävän näköinen, kun se nukkuu. Ois voinut käyttää defense kurleja, koska silloin noi aerial aceit ei tee kovin paljon damagea. You and your Pokemon are shining brilliantly! Vois pämmätä tuota hetken ja varautuu vähän noita hemmetin defense kurleja. Kyllä, just niitä varten. Pursuitteja ja aerial aceit varten. Random volt switchi. Miten toi krittaa noin usein? Perkele. Sanon minä. Pahoittelen epämääräisesti kielenkäyttöäni. Muuneraito. Tsukiraito. Raito no Tsuki. En minä tiedä. Aivan sama. Psybeam, gonna use some Psybeam. I just want to beat that fucking Emolga. Psybeam, will you please die on my Psybeam? No, it's a potion time. Potion time. Oi, vähänkö oli hyvin ennustettu. Vähänkö oli muuten täydellinen. Ei mitään ongelmaa ollut ton Javnin kanssa. Osasin ennustaa täydellisesti, että se heräsi siitä seuraavalla vuorolla. Toi oli siis niin loistava juttu, että ei mitään rajaa. Kauheet prediktaukset käy. Miksi se heräsi taas? Mutta joo, tässä näette, että miksi minä en
pidä näistä. Ja sieltä tuli toinen Hyper Potion. Niinpä tietenkin. Ois pitänyt tajuta toi. Ei ois pitänyt tajuta toi. Tietenkin sieltä tulee Hyper Potion. Kuinkas muutenkaan? Olisihan se pitänyt tajuta. Niin tietenkin. Mitä helvettiä? Taas critical hit! Voi facepalm. Minä toivoin, että se olisi käyttänyt pursuittia tai jotain, mutta eipä tietenkään. Minä on luultavasti hyvin huonossa tilanteessa tässä. Koska vittu. Koska toi osaa vielä Volt Switchin. Tai sillä on niinku PP:tä Volt Switchissä. Joten se satuttaa minua pahasti. Jos mie en nyt vedä jotain ihmettä tällä minun petililillä, niin mie luultavasti teen sillä lailla, että mie leikkaan tämän siihen asti, että mie voitan tämän ja sitten saavat muut katsella, kun minä yritän innokkaasti päästä tätä läpi. Okei, nyt minä opin tästä pelistä jotain uutta. Jos vahingossa käyttää Superpotionin niin kuin väärän Pokemonin, niin siihen menee vuoro. Ja tietenkin toi herää tuohon. Tietenkin toi herää. Ihan, joo, kyllä. Täydellisesti meni tämäkin. Mie leikkaan tämän ja palataan asiaan sitten, kun mie voitan tämän vitun paskan. F9. Ja näin nyt ollaan taas tässä viimeisessä Emolgassa. Olen piessyt sekä Emolgan että hemmetti sen Sebustraikan ja nyt ihan varmasti tapahtuu jotain epämääräistä. En osu tuohon tai jotain vastaavaa. Nyt en ole paralyysissä, joten ei ainakaan voi tulla tuplafail-haksauksia. Näitä hemmetin hasle-epäosumia tulee, mutta muuten ei pitäisi olla ongelma, ellei se nyt sitten fucking critical hits! No nyt minulla on 5 reviveä, että jos nyt sattuu joku ihmeellinen krittikuolema tulemaan, niin saan ihteni herätettyä henkiin kyllä sitten. No niin, se oli siinä. Ei ollut vaikeeta. Minulla oli tuolla alla vielä varmuuden vuoksi yksi work-uppi, niin varmasti sai hengiltä. Ja tietenkään minulla ei muuten nyt koko tämän matsin aikana tullut minkäänlaista parahaksia, kun minä huidoin noita Emolgojen hengiltä. Mutta joo. Sieltä tuli Boltto Badge. Oh yeah. Kimi received the Bolt Badge from Sai kun Elisa. If you have 4 badges, including this Bolt Badge, Pokemon up to level 50, including traded Pokemon, will obey you.
Also, here's the move I like. Feel free to use it, if you will. Volt Switch lets the Pokemon switch with a different Pokemon after attacking. Of course, if you don't have another Pokemon in your party, you can't switch. You're going to Driftvale City next. Of course, there is a Pokemon gym there after all. Oh. I bet you won't be able to get there. You know that? What? That? What? Shit. This shit. I'll fix it, so you can cross. Wait for me on Route 5. Ja se oli Elesa. Elesa on ärsyttävä pieni läjä jotain keltaista. Mutta niin. Se oli semmonen salipäällikkö. Seuraava salipäällikkö onkin sitten tosiaan Riftvaleissa ja se tapahtuu sitten seuraavassa jaksossa. Missä vitussa mie olen? Ai, me on täällä. Ai, tuolla on jo uusi Trainer Battle. Mie luulen, että niitä tulisi vasta seuraavana päivänä sen jälkeen, kun N on piessä. No ja, ei se mitään haittaa. Ehkä kameran ulkopuolella käyn tyhjentämässä sen ja noi hemmetin areenat. No jaa. Mut se oli semmonen tapaus. Seuraavan kertaan.